Pirkanmaan Voimialla saat kesätyöntekijänä reilua palkkaa hyvillä eduilla. Arvostamme hakijoiden erilaisia taustoja ja osaamista, ja meillä pääset osaksi monipuolista työyhteisöä oppimaan uutta. Meidän työporukka on täällä tosi rentoa ja hauskaa ja semmoinen hyvä ilmapiiri ja tosi monista eri taustoista ja kaiken ikäisiä. Oli kiva tulla takaisin tänne, kun on vanhoja tuttuja työkavereita. Ekan työpäivänä, kun mä tulin tänne, niin vastaanotto oli tosi avoin ja mukava. Tykkään siitä, että täällä on tosi monipuolisesti erilaisia työtehtäviä. Parasta on palkka ja ilmainen lounas. Lounasravintolassa ruoka on vielä parempaa kuin mitä oletin. Mutta on yllättänyt positiivisesti se, kuinka hyvin täällä luotetaan kesätyöntekijöihin. Tuu kokeilemaan tai tartu mahdollisuuteen kasvaa alan ammattilaiseksi. Moni on viihtynyt meillä pidempäänkin. Kurkkaa lisätiedot verkkosivuiltamme. Nähdään kesällä!